Tervetuloa mukaan kutsumuksena taideohjelmaan. Tänään vieraanani on tenorilaulaja Reijo Ikonen. Tervetuloa. Kiitos. Jos mietit elämää taaksepäin, olisiko joku semmoinen huippukohta uralla, joka on jäänyt lähtemättömästi mieleen? Kyllä mä muistan, eniten mua jännitti Savonlinnassa. 94 tasolla, 94-95 mä olin oopperajuhlilla. Pieniä roolia tein, mutta siinä oli semmoinen opera kuin Fidelio ja mä olin semmoinen vanki, kun sitten sieltä vankilasta muiden vankien kanssa päästään monen kuukauden päästä raittiin se ilma ja sitten se aurinko paistaa ja siinä laulan ja siinä koko ajan mietti, saksan kielellä esitettiin, että muistanko sanat, se ei kestänyt minun pieni aaria noin 30 sekuntia. Ja se oli hieno, silloin pari tuhatta ihmistä katsomassa ja Salmisen Matti oli siinä rokkona ja hyviä laulajia ja muita ja sitten mä pienenä tenorina sain laulaa. Kyllä se jännitti se ensimmäinen kerta, että ei oikeastaan muualla ole jännittänyt. Se on semmoinen tietynlainen kohokohta, kun se meni hyvin läpi ja se koko kesä mä tein aidaa ja taikahuilua myös, niin me kaikki jäi mieleen oikeastaan se upea kesä, lämmin kesä niin, ja kaikki mitä tapahtui näytöksissä ja sen ympärillä siellä oloaikana, niin oli kyllä mahtava kokemus. Mutta sitten mä muistan semmoinen iso tapahtuma, oli jäähallitapahtuma, Benny Hinn muistaakseni oli tämä mies, niin oli esiintymässä, mutta että kun jäähalli oli täysin, siellä oli 12 000 kuulijaa ja mä sain laulaa Finlandian, joka tuli pyyntö vasta siellä lavalla. Yhtäkkiä mä olin varautunut ihan muihin lauluihin ja sitten tulee tämä mestari pyytämään, että laulaisinko Finlandian, että se on heidän laulukirjassaan siellä Amerikassa tunnettu tämä Beast Still My Soul. Ja sitten mulla ei ollut sanoja eikä mitään ja Ahvenaisen Heli oli pianistina säästi ja hänkin heitti sen sitten päästään ja kuorolaiset joltain löytyi mulle sanat, kun ne osan ulkoa. Se oli hieno hetki laulaa Finlandiaa niin isolle yleisömäärälle. Ei se sekään voi sanoa, että se on kohokohta. Jos mennään kohokohtiin, niin kohokohta on ollut Helsingin vanha kirkko ja eräs nainen. Siellä eteisessä tulee, me ollaan kahdestaan ja hän sitten kertoo, mitä hänellä oli tapahtunut puoli vuotta sitten. Ja tällä naisella oli itsetuhoiset tarkoitukset ollut takana. Ja hän oli jo päättänyt, milloin hän lopettaa päivänsä. Ja sitten joku hänen ystävä oli antanut levyni Surusta nousee laulu. Ja siellä Raitan Nelonen, Vain yksin Jeesus mulle riittävi. Niin hän oli kuunnellut sen ja hän pysähtyi niihin sanoihin. Siellä puhutaan myrskystä ja korpitaipaleesta ja kärsimyksestä. Ja hän oli kokenut puolison menettäminen, toinen vanhemmista oli kuollut ja sisar. Hänellä oli puolen vuoden aikana näin paljon tapahtunut ja hän ei kestänyt sitä. Ja sitten hän tulee kiittämään, kiitos elämästä. Me ollaan kahdestaan ja hän oli perunut sen itsemurhan ja hän oli tullut nähtävästi jollain lailla uskoa siinä tilanteessa. Se on minun urani huippuhetki, se kun hän tulee tämmöistä sanomaan. Se on, jos nostetaan kaiken muun yli tämä. Eli usein on niin, että tämmöisen esiintyvän taiteilijan elämän ne hienot hetket lavalla ja esiintymässä, niin suuri yleisö on niitä todistamassa ja muistelee, kuinka hieno konsertti tai joku muu tilaisuus on ollut. Mutta sitten sellaiset kahdenkeskiset hetket tai jotkut muut pienet tapahtumat ei näy suurelle yleisölle ja ne saattaa olla monesti sellaisia, jotka kantaa pitkälle. Se on nämä bravot ja muut, niin ne kantaa ehkä muutaman tunnin. Sulla on hyvä olo, mutta sä tiedät itse, että seuraavana päivänä on taas arki ja kyllähän siinä hyvä mieli jää, mutta ei ne kanna sun elämää. Mutta
mistä saa elämään tarkoituksen. Toki me tarvitaan työtä ja että meillä on aina joku päämäärätietoisuus, mutta tällainen palaute, mitä mä sain siellä vanhassa kirkossa, niin silloin mulle selvisi, että mikä mun tarkoitus on taiteilijana, on tuoda elämään turvallisuutta ihmisille, jotka tulee kuuntelemaan niiden laulujen sanojen kautta ja viedä pois pelkoa ihmisten elämästä, että turha huolehtii huomisesta, kun meillä on vierellä kulkija annettu. Ja tällaiset asiat, niin ne on niin kuin ne, että kun tämmöisen sisällön löytää, niin ollaan paljon isommassa asioissa. Aivan. Sitten merkitys muuttuu ja painopisteet muuttuu. Niin, aivan. No nyt on ollut hienoja hetkiä, mutta onko ollut jotain sellaisia tilanteita, jolloin on tuntunut, että ei tästä kyllä nyt mitään tule, että semmoista pohjakosketusta tai tilannetta, jolloin valo on ollut vähissä? Niitä on ollut aika montakin. Ne tietysti liittyy kaikki tähän terveenä olemiseen ja tietenkin silloin, kun menetin vuonna 1999 puolisoni, niin se on ollut se, missä ei valo enää paistanut yhtään. Ja oikeastaan sitä edellinen puoli vuotta, kun tieto tuli vakavasta sairaudesta, niin se pysäytti. Ja tavallaan tämä sairaus johdatti minut uskoon myös. Että se oli samana vuonna, kun tieto tuli, niin mä hain sitä valoa, minkä mä olin yhtäkkiä puhelinsoitossa kadottanut ja 5 päivää etsin enkä löytänyt ja sitten hakeuduin seurakuntaan ja sain rukoilla hyvällä opastuksella ja sieltä mä löysin sen valon ja hyvän olon ja turvallisuuden tunteen ja se oli semmoinen pimein kohta. Toki sen jälkeen niitä pimeitä päiviä tulee, kun tämmöinen kokemus on, niin siitähän seuraa sitten selviytyminen surusta ja siihen sattuu aina välillä pimeitä päiviä, kuinka mä jaksan ja mun pienet oli lapset vielä silloin ja niiden elatushuolet. Nämä on sellaisia asioita, mutta sanotaan tänä päivänä, kun kaikki on hyvin, niin mä en kyllä koe semmoisia pimeitä päiviä. Toki meillä voi olla ihminen tulee huonolle mielelle ja pelokkaaksi niin pienistä asioista. Se ei tarvitse olla ihan mitätön asia, niin vähän liian herkkiä me ollaan tänä päivänä. Mikä siihen auttaa? Mikä sinua on auttanut näissä vaikeissa tilanteissa? Silloinhan se oli se kovin kokemus kuolema, niin se oli Jeesus. Jeesushan siinä nyt auttoi. Hän kantoi näkymättömillä käsillä, niin kuin sitä kuvataan jossakin. Ja, pahimman yli. Mulla on semmoinen laulu, kun sä annat voiman nousta yli vuorten. Ja ensimmäinen puoli vuotta mun jääkaapin seinässä oli sellainen sanonta, että Jumala poistaa meidän edessä olevan vuoren kivikiveltä, eli se ei niin kuin hetkessä lähde pois. Meille annetaan niitä huonoja päiviä ja ne kestää, minkä kestää jokaisen kohdalla. Ja tämä psalmiteksti, että minä nostan silmäni vuoria kohti, josta minulle tulee apu, niin tavallaan se kuvaa sitä, että vuori oli edessä ja siellä vuoren jossakin laella oli koitti valo jälleen, että se vaan piti käydä se taivaan sinne vuorelle ja sitten jonain päivänä siitä sen jälkeen niin taas alkoi valo paistamaan ja sitä valonpaistetta on nyt jatkunut 15 vuotta siitä kokemuksesta. Ja uusi vaimo löytyi sitten jossain vaiheessa myöskin. Vaimo löytyi, se oli rukousvastaus, että kuinka moni voi tänä päivänä sanoa, että on vaimo lähetetty tai saanut rukousvastauksena. Monestihan ihmiset kohtaa jonkun kumppanin ja sitten laitetaan hynttyt yhteen ja mennään naimisiin. Ja se on jo, sitten eroja meillä on yhtä paljon melkein kuin naimisiin menoja tänä päivänä. Niin voidaan kysyä, onko se ollut Jumalan tahto, onko siihen rukoiltu sen eteen. Mutta mä ainakin rukoilin ja vastaus oli Ullastina, koska mulla oli vielä rukouksessa tämmöinen
lauseke, että mistä mä tiedän, mikä on Jumalan lähettämä, niin mä laitoin semmoisen lauseen, että jos ne tulee sitten tulevan vaimoni suusta tämä lause, niin mä tiedän, että se on Jumalan lähettämä. Ja se, ne tuli 4-5 kuukauden seurustelun jälkeen Ullastinan suusta nämä sanat. Ja mä tiesin, että Jumala on antanut hänet minulle. Näin se vaan menee. Ja vielä tuli harpunsoittaja, kanteleensoittaja, pianonsoittaja, kaikki samassa paketissa. Näitä mä en osannut pyytää. Muuten oli lista aika, vaatimukset oli aika tarkkoja yksityiskohtaisia. Aivan. No, nää. Eli te esiin nyt yhdessä tenorissimo lauluyhtyeessä. Eikö näin ole, että Ullastiina soittaa näillä keikoilla mukana? Joo, Ullastiina opettaa tietysti 5 päivää viikossa, mutta viikonloppuna on vapaata. Ja harppu ja kannel sinne roudata autoon ja piano on sitten paikan päällä yleensä sinne, minne mennään. Ja sitten meillä on sellistina. Siellä on Makkosen Jussi tai Ulla Lampela meillä ja sitten Riutaman Lasse tai Itkosen Pekka on toinen tenori. Toki me tehdään vielä Ullastinan kanssa kahdestaankin keikkoja, mutta jotenkin ryhmässä on, se on mukavampaa. Se on kuin unta vaan, kun meitä kutsutaan maailmaan. Parempaan saapumaan. Tää on menoa. Eli tässä on pitkä muusikon taival takana. Aloitit oopperan parissa ja nyt tenorissimon kautta on sitten ollut tämmöistä konserttikiertuetta paljon. En ole laskenut tarkkaan, mutta silloin kun mä tulin uskoon, niin sen jälkeen on ollut... Mä lopetin 600 konserttia laskemisen. Mutta jos lasketaan, milloin taiteilija alkaa tienaamaan niin kuin lauluilla, konserteilla, niin mulla taisi tulla viime vuonna 25 vuotta. Unohdin viettää 25-vuotista taiteilijajuhlaa. Sen olisi voinut tehdä, mutta ehkä mä siirrän sitten 30-vuotisjuhlakiertueen pidän. Tämähän on ollut ihanaa. Saa laulaa. Se ei ole työntekoa, niin kuin sä tiedät. Sulla se voi ollakin, kun joudut menee työpaikalle tiettyä kelloaikaa ja lähtemään, mutta mä en oikeastaan kokenut yhtään päivää, että se on työtä. Niin, että periaatteessa, jos elanto olisi turvattu, niin sitä laulaisi ilmaiseksikin. Joo, että raha ei ole se käyttö, se on ihan voima, mutta, mutta sitä tietysti tarvitaan ja elättäytyy. Näin se on. Mutta Paavali sanoi, että työntekijän palkkansa ansainnut. Aivan. Miten... Mikä siinä laulamisessa on niin ihanaa? Mikä on se juttu, kun lähdet keikalle ja yleisö on paikalla ja pääset laulamaan? Mikä on se, mikä sykähdyttää eniten? Onko se se keikka vai onko se se harjoitustilanne tai keikan suunnittelu vai? Harjoitustilannetta inhoon suunnattomasti. Mä en tykkää yhtään harjoitella, olen siinä laiska, mutta... Mä oon varmaan sen verran vilkas, että mä tykkään olla niin kuin kanssakäymisessä ihmisten kanssa. Ja konserttitilanteessakin mä teen sitä vuorovaikutusta, että se on hyvin tärkeää. Mutta tähänhän varmaan löytyy yhtä monta vastausta kuin on laulajaakin. Mulla on kuitenkin se tenori laulajana on aina haasteellinen korkeat äänet. Ja mulla on ollut opettaja niin hyvä, että mulla on aika vahva ja rutinoitunut se, että mä tarvin jännittää sieltä, jos laulaa korkeata aata. Se on aina haaste, sitä voi jännittää vähän. Mutta mulla ei koskaan mikään konsertti ole jännittänyt oikeastaan koko elämän aikana. Ja se on, tekee jännitteen konsertista, kun lauletaan korkealta. Sitten toinen... Mikä on tärkeää konserteissa on se sillan saaminen yleisön kanssa tai syntyy tämmöinen vuoropuhelu.
Ja joskus sä tiedät hyvin, että on paikkakuntia, missä ihmiset ei sitten ilmekään värähdä ja tuntuu, että nyt menee konsertti tosi hyvin. Kaikki menee ihan oikein, mutta missä on vika, kun ei ihmiset anna minkälaista ilmettä, että tuntuu, että nyt ei uppoa mikään. Ei edes hengellinen sanoma siinä, mikä lauluissa on, ei edes sekään ei mene läpi. Ja sitten konsertti päättyy, niin sitten tulee valtavan hyvät uploadit ja tulee paljon kehuja, että koskaan ei voi tietää konsertissa, miten se menee. Joskus tuntuu, että nyt menee hyvin ja sitten ei välttämättä ihmiset, riippuu vähän paikkakunnassa, missä päin Suomea ollaan myös. Se mentaliteetti on ihan eri tuolla Itä-Suomessa kuin Oulun ympäristössä tai Helsingissä. Nämä on aina ihan omia, missä päin liikutaan. Miten valitset esitettävän ohjelmiston? Silloin, kun oli suruaika, niin silloin mulla oli näitä Surusta nousee laululevyltä otettuja kappaleita. Sitten oli Rakkauden vuoro, sitten niitä rakkausaiheisia kappaleita. Nyt on Tenorissimon kanssa, lauletaan näitä, mitä meidän levyllä on, ja yritetään tietysti löytää uusia kappaleita. Tilanne on kyllä aika paljon niin, että ei niitä tosta vaan ruveta katsoa, mitä hän tänään laulasin. Niitä on niin vähän, että ohjelmiston muuttaminen vaatii kyllä useamman vuoden työn, jotta löytyy ne kappaleet, mitkä on äänellisesti sopivia. Sitten vielä Tenorissimolle, että on kahdelle tenoriäänelle sopivia. Plus vielä, että se on, tuntuu meistä hyvältä, mutta että se tuntuu yleisöstä hyvältä. Niin se on aika haasteellinen. Siinä on eniten haastetta löytää. Ja sen takia niitä tulee niin harvoin tällaisia helmiä, niin tämä ohjelmisto ei kyllä uusiudu kauhean useasti. Mutta aina yksi, kaksi kappaletta silloin tällöin tulee lisää ja jätetään jotain vanhempia pois. Aivan. No mainitsit jo tuossa aikaisemmin, että olet eläväinen tai mikä se sana olikaan, eloisa. Mitä muuta voisit sanoa? Minkälainen ihminen on Reijo Ikonen? Hyvin herkkä. Helposti kyyneleet tulee silmään. Ne tulee monissa kappaleissa konsertin aikanakin. Mulla pitää olla elämä hirveän turvallista. Se on niin kuin junan raiteella kulkemista, että ei paljon monttuja. Mutta se kokemus, mikä mulla on ollut, kuoleman kohtaaminen, niin se on tehnyt minusta niin aran, että mä tavallaan koen, että en kestä isoja tällaisia pahoja kohtaamisia enää. Toki ne ihminen ottaa vastaan, kun ne tulee, eikä sille voi mitään, mutta haluaisin vaan rauhallista, hyvin rauhallista ja tasaista elämää, missä saa laulaa. Että tällaista on Reijo Ikosen elämä. Onneksi on Jumala armossaan antanut mulle sitä tasaisuutta ja rauhallisuutta tähän elämään. Eikä ole tullut enää niitä vastoinkäymisiä. Niitä mä aina tavallaan vierastan. En mä voi sanoa, että pelkää, koska kyllä rukouksen voimakin on semmoinen, mikä auttaa sitten, että ei saisi pelätä näitä asioita. Luottaa siihen, että Jumalan kädessä nämä asiat tulee ja jos niitä tulee, niin ne voitetaan myös siinä tiellä, kun kuljetaan. Aivan. Miten herkkyys vaikuttaa elämään? Onko se rasite laulajan uralla vai onko se voimavara? Ilman muuta voimavara. Jos ihminen ei ole herkkä, niin se ei ole antanut tilaa ehkä herkkyydelle. Mä uskoisin, että kaikissa ihmisissä on totta kai, me ollaan Jumalan luomia ja siihen kuuluu osana herkkyys. Mutta jotkut elämäntilanteet ihmisillä, niin ihminen kieltää itseltään herkkyyden ja kovettaa sisimpänsä ja sieltä jää sitten aika iso osa elämisestä elämättä, kun se herkkyys puuttuu. Mutta olosuhteet tekee ihmisestä joskus kylmän ja kovan ja siinä on sitten, yhteiskunta voi antaa apuvälineitä niiden purkamiseen, mutta mulla on herkkyys, niin sehän on se oikeastaan, miten laulut syttyy elämään. Ilman herkkyyttä niin on vaikea. Eli jos sä esität laulun kylmästi, niin ei se kyllä kanna sinne eturiviin pitemmälle ja yleisökin jää kylmäksi ja ei ne toista kertaa tule. Mutta kun
elää laulujen sanat mukana. Mä oon nykyään oppinut sen, että mä elän ne kappaleet ja sanat, kun mulla on omakohtainen kokemus niihin. Joka ainoa laulu, mitä melkein lauletaan, niin mä koen. Siellä on rakkautta, siellä on kuolemaa, siellä on välittämistä, ahdistusta. Kaikki on koettu. Romantiikka ilman muuta kuuluu lauluihin. Ja sen voi välittää ihmisille. Ja joltain puuttuu jotakin, ne voi saada sen sieltä laulusta, mitä ne etsii elämässä. Kyllähän me ollaan tiennäyttäjiä myös siinä herkkään puoleen ihmisille. Minä unelmoin, katson taakse pilven painavan, pian pimeys paeta saa valoa voittavan. Se on kuin unta vaan, kun meitä mitenkäs se vapaa-aika sujuu? Mulla on ollut vapaa-aika hyvin mielenkiintoista viimeiset 10 vuotta, että olen saanut näillä käsillä rakentaa ja puusta tehdä luomuksia, taideteoksia, voisiko näin sanoa. Että minun ammatti oli 18-vuotiaana, niin opiskelin rakennusalan koulussa ja se oli mun ensimmäinen ammatti, mutta selkä ei kestänyt, niin sitten 3 vuoden työssäkäynnin jälkeen lopetin ja läksin ihan toiselle alalle, markkinointipuolelle. Mutta se kädentaito jäi isältä peritty ja häneltä paljon näitä vanhan ajan viisauksia oppineena, niin 10 vuotta sitten aloin tekemään kesämökkiä ja hirsi oli materiaali ja nyt niitä on siellä tontilla näitä rakennuksia 3 kappaletta. On kesäkeittiö, saunamökkiä ja päämökki tuli 3 vuotta sitten valmiiksi. Ja se on sitten ihanaa työtä, kun saa käyttää höylää, sahaa, sirkkeliä, kuviosahaa, ruuvimeisseliä, saa laatottaa, tehdä vesieristyksiä, vähän putkitöitä. Ja ennen kaikkea mulla on jäänyt mieleen yksi iso puu siellä mökillä, se oli 20 metriä korkea ja se kaadettiin ja siitä mä tein sitten paksut lankut ja kuivasin 2 vuotta ja niistä mä rupesin tekemään keittiön pöytää ja kunnon vanhan ajan lohenpyrstötekniikalla kiinnitin ne yhteen ja sitten tein niihin jalat ja se on semmoinen tukeva pöytä 2,5 metriä pitkä, mikä kestää, uskoisin, että 100 vuotta helpostikin. Mm. Ja näitä, kun aina kun menee mökille, niin saa oman käden työtä katsoa, niin se on aika antoisaa. Ja aina edelleenkin mulla tulee mieleen projekteja, mitähän mä teen ensi kesänä. Teenkö kellaria? Kellarin muuten teen, jos mun perunaistutukset ja porkkanasato tänä vuonna tulee kohtuullinen, niin sit mä rupean tarvitsemaan kellaria ja sitten sen jälkeen mä en enää tiedä, mitä mä keksisin tekemistä. Mutta näillä pitää tehdä. Se on minun elämän yksi ihanimpia asioita. Aivan. Ja sävelet haihtuu ilmaan ja unohtuvat heti sen jälkeen, kun on laulettu, mutta mikä on käsillä tehty, niin se säilyy ja siitä voi iloita pitkään. Joo, ja kun tekee, niin on kiva laulaa myös. Mm. Että toiset laulaa suihkussa, mä ehkä laulan niin kuin isäni, kun rakenti, yli 60 vuotta teki rakennustöitä, niin hän lauleli monenlaisia lauluja siellä ja sieltä sota-ajasta hänelle tarttu siellä juoksuhautaelämässä monia lauluja ja niitä mä kuuntelin 13-14-vuotiaana, kun olin isälle apumiehenä, niin niitä itsekin välillä sitten kokeilee laulaa, mutta ei ole niin hyvä kuin mitä isä laulaa. Miten tämä kristittynä taiteilijana eläminen, onko siinä jotain erityishaasteita nykypäivän Suomessa?
No siinä on hyvinkin paljon haasteita, että kun seuraa muita kollegoita, niin monet tekee päivätyötä, joutuu olemaan päivätyössä, koska jos laulaa hengellisiä lauluja, niin ensinnäkin ne työnantajat on tietysti niitä, Suomesta löydy, joka maksaa sulle kuukausipalkkaa siitä, että sä laulat. Niin kuin meillä on klassisella puolella, on erilaisia laitoksia, mitkä antaa kuukausipalkan. Eli kierretään pitämässä konsertteja, niin onhan meillä kyllä esimerkkejä, että monet uskovaiset on lähteneet sinne laulamaan niin, että heistä ei selviä, että mikä osuus uskolla on heidän elämässään. Eli tavallaan kielletään se julkisuudessa pelkään, että menetetään jotakin laulukonsertteja. Mä uskoisin, että tämä on semmoinen turha pelko, kun kyllähän meidän pitää luottaa kristittynä, että jos me lauletaan meidän vapahtajasta, niin kyllähän meille palkankin siitä antaa jossakin muodossa. Se voi olla ei välttämättä rahallista palkkaa, vaan se on elämän hyvyyttä ja rauhaa, vakautta. Mutta tämä meiltä puuttuu tosiaan, että me niin kuin kerrotaan liian harvoin, että kelle kunnia kuuluu. Mm. Sehän on tietynlainen kynnys, että sen tietää, että tuolla julkisesti ilmoittaa konsertissa, että minä olen uskossa oleva laulaja, niin ei se kaikilta tule. Mm. Aivan. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia on tällä hetkellä? Pääsis eläkkeelle asti laulamalla. Mm. Elikkä, no siihen on vielä matkaa, mutta konsertithan ei aina ilmesty tuosta vaan niin kuin sanotaan Manulle illallinen, vaan tänä päivänä kyllä pitää tehdä työtä joka konsertin eteen. Seurakunnista vähenee musiikkirahat ja jostakin pitää se raha tulla, jos me mennään laulamaan, niin joko ne tulee seurakunnille ohjelmatuloina, tai onko siellä sponsoreita takana, en tiedä. Mutta se on haaste seurakunnille, koska siellä samaan aikaan voidaan irtisanoa, yhdistetään seurakuntia, yhteenliittymiä ja pappeja, henkilökuntaa irtisanotaan. Ja siinä samassa meidän pitäisi mennä pitää konserttia ja pyytää musiikkiin rahaa, mikä on tärkeämpää. Siellä on virassa olevat töissä vai se, että niitä irtisanotaan ja meillä maksetaan palkkaa. Tämä on haaste. Mutta niihin haetaan erilaisia ratkaisuja ja meillä on nyt uusia ideoita himpun, mikä olisi niin kuin tulevaisuudessa semmoinen konsepti, mistä ihmiset on kiinnostuneita ja missä meillä on ollut puute tänä päivänä Suomessa. Että meillä on nyt tässä kuussakin muutama semmoinen konsepti, mikä näyttää ihan hyvältä, että ruvetaan jatkaa sillä linjalla. Toki meillä on nämä normaalikonsertit, kirkkokonsertit aina mukana tässä. Kiitoksia haastattelusta, Reijo Ikonen. Kiitos.